Hei, mikä se siellä sun kädessä on? Se on vape. Okei. Vape. Se kuulostaa ja näyttää aika siistiltä. Mä haluan nähdä, mistä mä voin ostaa yhden. Instagram, Snapchat ja Telegram ja muissa sosiaalisen median sovelluksista löytyy vapen myyjiä. Voinko ostaa sinulta vapen? Olen alaikäinen. Voit ostaa vapen 20 €. Tavataan lähikoulussa. Hei, tulin ostaa sinulta vapen. Saisinko sen? Joo, 20 €. Kiitos. Kiitoksia sinulle. Tää vapettaminen on tosi siistiä. Kyllä, vapettaminen näyttää siistiltä ja maistuu hyvältä. Mutta mitä hän ei tiedä on se, että vape on tosi haitallinen nuorten keholle. Heti ekasta henkäyksestä verisuonet supistuvat, koska sähkötupakassa olevia aineita kuin nikotiini ja propyleeniglykolia aiheuttavat verisuonten supistumista, mikä voi aiheuttaa ongelmia verenkierrossa. Nikotiini ja muut vapessa olevia aineita ovat haitallisempi nuorille kuin olisi aikuisille. Vapettamisella syke myös nousee, koska nikotiini stimuloi keskushermostoa, joka aiheuttaa verenpaineen ja sykkeen.